pitkän aikaa, mutta siihen on syy, ei ollut motivaatio. Joo. Ei ollut vaan motivaatio. Mutta nyt alkaa tulla videota, koska on kesäloma. Kesäloma ja videota alkaa tulla paljon enemmän. Ja mulla on uusi mopo. Kawasaki KX85 2010 malli, niin kaaduin sillä. Videopätkä tässä näin sitten. Kylkeen sormeen sattuu, mutta ei muuta pahaa. Siis ei taas sattunut. Ja sit mä oon ollut 2-3 viikkoa ajamatta. Tänään tulee muutos. Tänään mennään ajamaan, mut sitä ennen käydään nostaa mulle uusi rintapanssari. Joo ja mun reeneissä, motocross-reeneissä, mä en voi kuvata, mutta jos me käydään hakemaan se panssari, mä voin kuvata ehkä sieltä. Sitten mä nopea editoin tän nyt, ja jos mä otan kameran, niin sit mä en editoi sitä nyt. Mut jos mä en kuvaa aina asiaa, missä mä haetaan panssari, mä editoin tän nyt, ja laitan tubeen. Mutta joo. No, ei mulla ole kauheasti mitään ilmoitusasiaa muuta kuin, että YouTubessa taas jatketaan hommia sama malli mitä aikaisemmin, mutta vähän vaan enemmän videoita. Ja Stunt Freaks -tiimille terveisiä, vaikka et katso tuota videoa. Miten nää mun hiusta? Ja kiva. Niin, Stunt Freaks -tiimin lippis. Mut joo. Eikä mulla muuta tässä muuten videossa ollut, että se olisi varmaan sitten ensi video. Moro!